Morjesta. Nyt on vihdoinkin koittanut se päivä, että Halo Demon julkaistiin. Minä ostin pelin jo. Jos näette, se on Halo ja ei ole Bunkien tekemä enää, vaan sen toi 343 Industries. Tai miten lausutaan. Tämmönen tämä on takapuolelta. Ei tästä ehkä näy mitään, mutta tässä on niinku tekstitys. Tässä sanotaan, että tämä peli on tekstitty suomeksi, joka aika erikoista. Mä en ole vielä kattonut yhtään. Tää sisältää 2 viikon peliajan. Ihan hyvä mulle. Mulla ei live-aikaan tosta sitten saa. Ja tässä ei ole ohjekirja. Ei ole ohjekirja. Siinä oli vain toi live-aika. Kuten netistäkin jo selvisi, haluan. No, odottakas. Halo on niinku kaksiosainen disketti, mitä oli sanottukin jo valmiiksi. Varmaan graffoja kaikkea niin paljon, että tätä nyt aloitan pelaamaan. Ja mä yritän tehdä sitä videoa, mitä mä kikkailan. Mulla on tää Xboxin webbikamera ja sitten tällainen. Jos näillä saisi jotain aikaa. Mutta joo, tästä nyt alkaa eka kenttä. Mä laitan tän uppiin. Nähdään.